rusaj, mu hatin rusaj. Karasjokka, Sami og Aivokaupu. Oldal Olam Smith, Snowcross ja Dutchi. Dal Olam Hall Gangwarbera. Jokte le jahkan at daha kai geva karasjokas, mutta dala gevan. Da til alas vuota lanu isuras, at emilja færiten veg sikresvavta. La omi oinu muamalatjal. Ni mutta delida lalal no duas, hun har vært invaldit. Meldi vierdjuja, jolla tunju moi välta meldi just faktista shodda, että teikka moi pohtutat. Jöki suodis läh vierjut, mutu dän suodis läh tuhtikir kanaan oda vierju. Nama lassin tjähti, millä fähten eksperta kuulla man vaaralas tjähti lää. Tuuris, ton teve tieske hui olu tjähti pirra, mi lää tjähti. Tjahtsilla hui teholos tinka ja ta... Ryysys lai just täällä ofta suhti ja ta kieva tjahtsi. Ip tuu mielestä lai ta sahtala vaaralasta tjahtsi. No, tjahtsi sahtala vaaralasta. Mi kuulemme tässä vuotsin tjahtsi lää vaaralasta. Ja täällä mimman viitasot. Vannella en nuo, että ikäviä tjäätsiä ja tjäätsipistooleja. Mie tein vaimu äsken lää. Mä ei tein häliä. Noin vertaattis röhtelua tämän saman medisiinan, kun mä edät. Kun mä edätkin saattit. Noin vertaattis return the favor. Return the favor, mutta mie favor lää. Tää mie häliä, kaavan holks. Mu bara gudal, lagani kos, tarissa läät, aktiva. Kos mi säht huelikin ja käht koosta gangwarella läämys aktiva. No, mun saatan anlokta lihkus lähmi tälle jouluspäivät. Tää on jälleen huinien trappivun vuorus, tää on jälleen nuolu tähpähust. Tää väärä läkkäis väikki, kun lähti huijoulu tähpusta. Tää? Ja me läikkii vasta joekijoja, pissana täässä. Tää on roonis, että me sähtämään holkus. Mutta me fyrt haluu vältä vaara nuppi. Liikkus, missä security meldä. Tää laukta ryntjöringaa. Tääs laulemil, että bilja vuotsi pirra, äs röökt. Tai ja barakui. Mille tämän röntgöringen mä tahkat tämän nuor häälit fight ja turru tiep. Mun ei mutta horro tahan, että tämän röntgöringalla sin territoria. Tämä ei häälit, että järä haalik dokumentta. Häälit usa, että ryssä. Ryssä ei kuulu olla röntgöringa. Tjäi, tämä horro teut heippa. Tämä heilis dobbelsiidi, tällä jännämstikti. Tämä heilis nuun puerret heippa. Joo, mä aina tämä mai. Stripsin. Teillä on vähän kinkki. Mutta mun tiedä, mä oon lohpilla strips, nuppi. Mun aina on täällä, että tää humkratsa tämän teip sillä pärästuoris. Ja tässä olmuskin jääsli kiittää, fyrtti lämmäs alle unni tai nuora. Täällä hallin on mun fiina ton gang wara epicenteris, Karasjö juetkaskuulos. Toppu mun fuotman of the arma. Tätä mun maailman. Intiju. Mulle on war reporter. Ja muussa kaaselta.
Mannen lär där gangwar och karasjås. Men det är den russa ikke. Vannkrig och små och tjuk här ligger sött. Så då ska vi få tillbaka. Gi lär där king och där regerande gang. Det är regerande och han är inte russa. Det är en Instagram-konto på det i videon. Ja, jag vill säga det på väl. Man är ju parkad för många till no, alltså vi är inte helt förfärdliga. Vi talar med så rakt, självklart. Vi behöver säga dusch, ja. There's also love in this war. De kallar det där Switzerland. There's also love in this war. Vi är många vidaste på Switzerland. Att jag mår mig av det ryska kvart. Ja, det älskar. Vart var mamma? Dags kommentarer NRK. Var är vi? Man har trösa. Han är kvar halvkittan suodi, men inte hejtittan. Milla du drive? Milla. Motivation? Mun motivation är Julia. Vad är main? Alltså spela Dink Julia vill ha oss medla Julia. Musa Aisan kvapsa egentligen. Mua vaikka Dink tän. No, mun inte är mun hälen bara Dink tai mun haatin ryssäi. Kosta haatto poodi. Ofta päivällekin pooraimen kantiinassa. Ja fahka rohtekin mun olkus älkeen mun juoski tope. Mun smihtin. Ta haikutan munin häihte. Munin häihte outal 19. mai. Munin 19. mai. Hän tälle häihte rysytii jo. Ippä tälle 17. mai. No, mun maailmissa 19. mai. Wicked Games. Ja mun haahtinan rysikryppä. Millä on Wicked Games? Tällä mä ajattelin niitä. Ja tällä The Chef tämän skuupassa. Tällä ai sanoa teilisämmus niitä tämän skuupassa. Kiihtuu. Ja tuun ammalei. Plympusti Jan. Tää hiljan kustunut verrei nuu mun pallan, Leijo. No, ei entäs länki, mutta musta lää on vähän alla pulsa. Hitä hitä kuassi, missä te kevät. Ja sähtä kev huikki kuas ja miettii te kuasta. Tää kevät. Tricks reporting, Jovna, war reporting. Nu kommer det panikangst. Det är man en burs. Man bara kan nå det. Muista mig mun lohkin. Moi. Tämä on livsfaali läppilä ja muu fiille teipä. Niin ja lää. Gang wars karasuas. Täällä äk ja mun security lei boktan mu tänne kun mun leken välti mun ofta näppa ja jäi täällä tähpähuvan tähpähuva min marahkanis muista mie lää ja koos mille maanamme. No oma muista tunti röntsöring vai mun tää chaiki ja koos mille ma doppla täällä ryslä täällä maanan dokku ja siis täällä doppe siis oppe alamas tunni täällä. Då horro det och krigszon där på Karasjås. Jag tyska mun inte lär på ryssa fejla. Mot det alla min security välde min melde där på gos ryss tol tuolut. Man ordnisla väds laka dig ryssa just där. Han har en mun inte den och mun där läkin kehtu min dig uri. Mun har inte han sista kär gangsajna. Ja mun har en hinder just mot att mirkskit. Täällä west side, täällä east ja täällä peace. Mutta te omi sähti, kun mä annan vähän ja laabut. Takala mun jakana on huijolmista. Man seifä lähtö mun puheen Tuuluusa just täällä. Mutta lääkkylä huiseikki. Täppä haksu grillhaat ja munin kiedä grillporomus. Musa gluten, mälke ja tilsätningsallergi. Tiedä muit suhti.
muuesta. Vanne puu pille tietti tyyt puolu. Iptala tuskola tiedihi irää trafikanteita, että jäi tällä kievomin täällä. No, mutta tämä on jo kievihtien tsaajia. Tänotti sille westafirryttä. Munin kieltä grill poromus. Tämä on ollut häijä puolirasta. Tämä on juotkas kuulua. Ja tietysti. Helvemmin mun ei näkellä. Täällä oktan finja päivi kärasjoas. Mutta mun iemi lagueda muu. Och när jag bes halke russe president Julian. Jag gulle sopele den historien. Där så där finnes reflekter. Jag gulle sopele. Militär och det undisclosed locationes. Det var min Julia. Jag terrorchef. Täppe, undisclosed location is. Mun smietan bäde, moi, smieta ryssepresidenta, ko plumbustian, vaata teka kommentaara, mun härlidan Julia, ja mun härlidan dynket Julia, unquote. Nej, det är ju väldigt bra att vi har lite konkurrens, att ungarna är ivrig efter ryssen, så det är så artigt. Plumbustian låg, ja, mun härlidan Julia. Men jag menar att lova i dag, munje. Plumbola siskari hui forelska Julia. Ja härliga att Julia galga så väldigt av din lohkan. Men jag smärta terrorchef att det är plana väldigt sikke plumbostian ja på erätan svartlistus. No, plumbukalla hui jälki välttöllä pere challi hati täppälä Julia ja det bohtas om via vollesvart. Ja det oli mi välti sui tynkki tai jo pälkistä hiuk. No, Julia, plumbustian lohka tätä häälitä tuu. Häälikko toon plumbustiana. Ja, jag vill ju inte säga varken ja eller nej, så han får väl skriva till mig personligt så får vi se vad som sker därefter. Plumbustian, för det är challi Julia. Ja det, mikä är väldigt många. Mun onkin teidän, att mun iemi tjäli, jotne mun ja mällinga, att manna mus eret. Ja odis, ryssepresident ja terrorchefa tipsa, mai mun satan varag, notte mun iemi fas puhetta rekt. No, de färdigt bara asti sun rasi, ja kanske viikopark så vi är sjalu, ja kanske på att alla röftolo. Bra tips, bra tips. Kiitu, puhere tipsoi ovs. Mun smietan bara lautavala så att mun iemi man har oktu yoga timu. Kiitu att disli äigi seravatan intyi Julia ryssepresident ja äile terrorchefa. Ota mun maana mun smietan laudis välis addi mun ryssekuorta. Ryssepresident Julia ja terrorchef Eile. Lau velos att täcka signaturer dis. Ah. Tää hilja mu päivi. Mun jaka mi sät ties avslut den intervju. Ja, feels good. Even tried mun all. Sats på hofta väl. Tän mätkis lämpiäsen täiv olu olomoi olomo kää karasi lä toutan tän suodi län täivän plömbustiana kivaa sua ryssai mun haatin ryssai
Lähän taivan Julia, ja muistunut muuta lää, kun olmasikin vaasua ja rahkistadu. Fuck you, Plumbo! Kanske där svårt i labbåt och The Wicked Gamer. Målej, du mjäls tjovu mu. Tän reportage sa... Det lides hui isras, kun nii lahkani muuten ryys. Ja mun ei nähkö äsillä on sinne tehtävän suotis. Läädä suhti nohkan, tän in teidä muun. Och ne läsat ne mai, lihku päivin, gratulerar med dagen. Ketal!